Nyt siis kello on 12.29 ja me päästiin siis 12 ja mulla ei ollut koulua oikeastaan ollenkaan. Et meillä oli semmonen erikoisempi päivä ja mä menin päiväkotiin nauttelemaan 4 tunniksi. Tänään on siis koulutunti käpillä ja se on nyt hauskaa, koska mä oon siis hevostunnilla, mutta koska tallinnomistaja ehdotti, että mä menisin käpillä koulukisoihin nyt taas, niin mä menen sillä sitten onneksi tunnilla. Se on nyt sillä, että käpi ja hevoset, mutta mikäs siinä. Mut sitten huomenna mä menen vähän ennen 11 tallille. Kisat alkaa vasta 4, mutta mä menen auttamaan sitten tarhojen siivouksessa, niin mä menen sitten sinne. Alankomaata. Stressaa kaikkeen. Ja mä oon silleen, voi ei, entä jos verso ei liiku? Apua. Entä jos verso ei suostu menee edes kouluaitojen sisäpuolelle? Entä jos mä lennän? Ja kaikkea tämmöstä, että mä haluan luottaa kuvataan. Hei papi! Moi! Olit. Ei siellä ole mitään. Joo! Tuli mehu! Tuli! Tuli! Älä mene vielä, Eve. Saiko sä muuten sen satulan pois? Ja sit me otetaan se letkuista puolelle. Siis kuka me otetaan letkuista? Nyt me saatiin Emen kanssa hoitohommia tehtyä. Jee! Eve hymyile ja näytä peukkua. Jee! Mut siis joo. Sitten me odotetaan, että meidät haetaan jo. Joo. Nyt me saatiin Emen kanssa hoitohommat tehtyä, paitsi että mä en oo pessyt käpyn kuppeja. Nyt mä pesen ne huomenna. Ja Eve, ole kiltti ja katso. Mä olen ihan suosittu. Mut siis, joo. Nyt me otellaan kyytiä. Ja joo, kello on 10:50 suunnilleen. Ja no, Evekin lupasi kuvata huomenna mä idein. Jee, jos mä muistan. Muistat se. Nyt me molemmat tullaan 19 tallille huomenna. Ja. No niin, nyt on kävellä fliissi päällä. Harjoitusravissa ja R:n kohdalla semmonen, mikä se on? Voltti! Niinku silleen 10 metriä silleen, että se tulee tästä lavistajalinjalta silleen. Ja sitten miltä me lavistajalinjalta? No tosta keskihalkasia. Keskihalkasia, no kuitenkin. Niin, siis verkkaan. Me ollaan siis lämmittelemässä täällä. Me ollaan märkiä molemmat. Mä sain vaihtaa housut jalkaan. Eve jammais siinä paikoillas.
Mä en ennen kisarataa nyt enää kuvaa, mutta mä lähden kohta maneesiin. Sorry I'm late, I'm on my way, so don't close that gate. If I don't make that, then I switch my flight. And I'll be right back at it by the end of the night. Can we pretend that airplane from the night sky like shooting stars? I can really use a wish right now. Wish right now.